Alun toiseksi pisin heitto. 82-36 on tällä heitolla mittaa. Neljä kierrosta heitetty miesten keihänsä. Torkkinsen johtaa. Mannio kakkosena 79-60. Antti Ruuskanen kolmantena 78-98. Miesten 200 metriä. Ja siellä tietysti ylivoimainen huomio Jonathan Åstrandin, joka latasi kaikkien aikojen kakkosajan Suomessa 20-50 Izmirin Eurooppa Cupissa. Ulkoa lähtee Etelä-Afrikan Jean de Jäger, joka on juossut 21-34 parhaimmillaan. Juoksi Jyväskylässä muutama päivä sitten 400 metriä 47 sekunnin tuntumaan. 19-vuotias nuorukainen. Sitten Jonathan Åstrand tosiaan 20-50. Kaikkien aikojen kakkosaika. Hartosen Suomen ennätys on 300 parempi. Viime kesän Suomen mestari Euroopan mestaruuskilpailussa kakkosella välierissä Eurooppa Cupissa kakkonen heti Norjan Zaidi Duren jälkeen. Erittäin kovassa kunnossa. Päästeli Tampereella 110-26. Sitten Hannu Hämäläinen, Viipurin urheilija, tällä matkalla 21-82, mutta satasella tällä kaudella muun muassa kahteen otteeseen myötä tulen turvin 10-20, 9-10-30. Eurooppa Cupissa kyllä satasella epäonnistui, oli 12 ajalla 10-68. Oli mukana myöskin Barcelonan EM-kisoissa välieräjuoksussa satasella. Sitten Santeri Tukija, Vilppulan Veikot, 22-08. Tämä kauden tilasto tulos nelosen viime vuoden pronssimitalimies Kalevan kisoissa. Sitten rada 2 Risto Silventoinen Helsingfors IFK 21-79. Tällä kaudella juostu ennätys. Hän on Suomen tilaston kakkonen Åstrandin jälkeen. 20-vuotias. Ja varmasti vielä voidaan puhua lahjakkuudesta. Ja sitten sisäradalla on Petteri Bonni, Jyväskylän kenttäurheilijat. Viime vuoden Kalevankisojen pitkien aitojen Suomen mestari. Tampereella hän keskeytti vastaavan matkan 21-84 tämän matkan ennätys Petterille. Pieni jalkavaivoja hänellä oli siellä, mutta näköjään hän on niistä toipunut. Hänellä on tällä kaudella pitkien aitojen kauden kärkitulos 51-54 ja myöskin nelonen on taittunut hyvin, mutta Åstrandinhan tässä kaikki huomio keskittyy. Ja nyt nähdään myöskin todellisuudessa se, että kuinka nopeassa kunnossa tai vastaavasti kuinka hitaassa kunnossa tämä kuortaneen rata on, koska Åstrand on niin kovassa kunnossa ollut, vaikka kakkosella näytöt ovat vielä toistaiseksi olleet Izmiriä lukuun ottamatta olemattomat. 21-55 hän taittoi kesäkuun alussa tämän vastaavan matkan. Monni Silventoinen Tukija, Hämäläinen Åstrand de Jäger. Valmiit! Ja sitten spurtata liikkeelle. Radalta 5 Jonathan Åstrand, hänen pitäisi pyyhkäistä omia vauhtejaan, mutta Hannu Hämäläisen seuraaminen kiehtoo myöskin. Millä tavalla Hämäläinen tulee? Åstrand paahtaa kuitenkin sieltä etusuoralle ylivoimaisessa johdossa. Kiihdyttää rajusti ja johtaa täysin ylivoimaisesti. Hämäläinen on kaukana niin kuin kaikki muutkin. Åstrand menee aivan ylivoimaiseen voittoon. Katsokaa tämä miehen lentoa ja katsokaa aikaa. Todella kova soolojuoksu Åstrandilta. Tuottaa ajan 20-86. Ja tällä radalla se on aivan erinomainen aika, kun muistetaan tosiaan se, että täällä ei ole pikamatkoilla juurikaan kovia tuloksia väläytelty, vaan pikemminkin päinvastoin, niin nyt Åstrand antaa sitten kovaa näyttöä hirmukunnostaan. Hartosen Suomen ennätys on varmasti vaarassa. Jopa satasen Suomen ennätys on tällä kaudella vaarassa tällä miehellä. Ja muistetaan se, että hän on myöskin tärkeä lenkki Suomen pikaviestijoukkuetta, joka juoksi Izmirissä 39.74 ja tavoittelee tietysti myöskin M-paikkaa. Tavoiteaika sillä matkalla on 39.20. Ja Izmirissähän juoksivat Ruostekivi, Myllymäki, Hämäläinen, Åstrand järjestyksessä. Mutta vielä kerran voitte ihailla tämän miehen vauhtia ja lentoa. Siinä on sananmukaisesti kaikkia näitä ja siinä on myöskin ennen kaikkea ylivoimaa. Sitähän tässä nähdään. Täysin suvereeni pikajuoksija tällä hetkellä Suomessa. Jonathan Åstrand 20.85, 200 metrin voittoaika.
Siinä tulee hurja ero seuraaviin, ja niin kuin näette tuloksista, Etelä-Afrikan De Jager 21.72, ja varsinkin tietysti huomiota herättää Hannu Hämäläisen aika 22.01, tietysti Hannun päämatka on satainen.